Jes, se tippuu. Ei! Irti, kuka sä oot? Hei! Ei! Mä en jaksa! Irti! Mun hevosestani! Toivotonta! Ei! Se katos! Hop, hop, hop! Nyt sä oot mun! Päästiin siitäkin. Mihin mä laittaisin sutkin? Mä laitan sut tähän. Pysy siinä. Älä liiku. Mä käyn hakee sulle heinää, odota. Jos liikut, mä oon sulle tosi pieni. Nyt äkkiä Kalle, on jo myöhä. Toivottavasti tämä riittää nyt hetkeksi. Missä sä oot? Se ei ole enää täällä. Missä sä oot? Ei hitsi, missä sä oot? Se ei täällä. Äkkiä takas. Jätän talliin ja menen nukkuun. Nyt nukkumaan. Ja niin. Tämä päivä päättyy. Ensi kerralla näet mitä tapahtuu.